Liisa Anttila ja Matti Keskinärkaus, onnittelut sekasprinittiviestin MM-pronssimitalista. Kiitos. Kiitoksia. Historian ensimmäinen MM-kilpailujen sekaviesti takana. Matti, miten kilpailu sujui? No vähän sille ennakko-odotukset oli, että tulee kohtu tasasta ja keli tietenkin teki omat haasteensa, että tuuli niin perhanasti ja lunta oli tuuskuttanut 2 päivää, että urat oli osittain ummessa, mutta mielenkiintoista ja vauhikasta ja loppujen lopuksi aika yllättäväkin tuo tulosten puolesta. Niin Liisa, kävit kovan kamppailun ankkuriosuudella jopa aivan kultamitallista. Mitä siellä matkan aikana tapahtui? Ihan hyvä kysymys, sen kun itsekin tietäisin, että mielestäni ainakin oma suoritus oli ihan kohtuullisen hyvä kaikin puolin tänään, että latausta löytyi ja virekkihan niin suunnistuksen kuin hiihdonkin osalta kohtuullisen hyvä, mutta kun tuota tulosluetteloa katsoo, niin kyllä siinä nyt jotain on vähän pieleen mennyt. Ankkureilla on tietysti se kiitollinen rooli, että siinä on mahdollisuus pilata kaverinkin päivä ja näin taisin tehdä, mutta eiköhän me vanhat kurpat tämä tässä sitten pureskella ja yhdessä tai erikseen, mutta en tosiaan tiedä mitä tapahtui. Hajonat varmasti näyttelee jonkinlaista roolia, mutta molemmat varmastikin suoriuduttiin siinä määrin, mitä paukkuja tänään oli ja taitoa tuolla takaraivossa, että toiset oli ilmeisesti sitten tuon verran parempia. Niin, tuloksena kuitenkin MM-pronssia, mikä ei ole ollenkaan huono saavutus. Matti, mainitsit noista olosuhteista. Mitä se käytännössä on? Onko se siihen suunnistamiseen vai hiihtämiseen liittyviä juttuja, mitä tuo ankaran myrsky vaikuttaa? No kyllä se enemmän siihen etenemiseen vaikuttaa. Fyysisesti tunteet ei niin kuin pääse mihinkään ja jalat uppoo. Ja toisaalta suunnituksen puolesta joutuu ottaa huomioon, että ei välttämättä änkeä just suoreuna jonne tuulee ja tuiskuttaa isoja valleja, vaan koittaa hakea sitä mettäreunasta vähän suojaa ja sitten välttää pikkusen suurimpien soitteen ylittämistä vastatuuleen. Se oli aika tympeätä hommaa tänään. Eli tuulen suunta oli otettava huomioon reitinvalinnoissa. Kyllä. Liisa, viikonloppu on tulossa pienen välipäivän jälkeen ja pitkä matka ja MM-viesti. Millä mielellä kohti pitkää matkaa MM-viestiä? No, ainakin tuo myrskykiintiö on nyt ihan kyllä kurkkua myöten täynnä, että toivotaan, että olisi semmoiset ihan perustalvikelit ainakin tuossa viikonlopun osalta, että se olisi jo ihan todella iso plussa, mutta tällä hetkellä nyt on, sanotaan, takki kohtuullisen tyhjä. Reisissä kyllä on vielä ehkä vähän virtaa, mutta ihan tarpeeseen tulee tuo yksi välipäivä, että voi vähän nollata sitten tuota korvien väliä, että sen verran on tullut pyörittyä tuolla metsässä ylimääräisiä, että lähellä on ollut semmoinen huippuonnistuminen, mutta vähän vaatimattomaksi tuo saalis on jäänyt, että vielä on pari kisaa jäljellä ja toivottavasti sinne sitten taistelumieltä riittää. Kiitoksia. Mikä on, Matti, sinun viikonlopun kilpailuohjelmasi? Jätetään tuo pitkän matkan möyriminen nuorimmille ja nälkäisemmille, mutta kyllä viesti on tarkoitus panostaa, pistää kaikki pelit, että pystytään puolustamaan Japanin mestaruutta. Juuri näin. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.